Petteri Nykky, 60 minuuttia nyt taistoa takana. Taululla lukemat 0-4. Miten näin pikaisesti summaisit tätä ottelua? No, kaveri oli vähän raikkaampi tuossa läpiottelu, että kahteen ensimmäiseen erään ei oikein laitettu tuota maalivahtia töihin eikä oikein menty tuonne hakkurialueelle tuonne maali eteen. Et, tota, niin, vähän annettiin niin helpolla isojen jätkien pelata, että ei laitettu niitä liikkeelle. Kolmanteen yritettiin vähän ja ehkä meiltä oli vähän kaasu loppu, että aika pienellä rosterilla menty tää. Ja vähän harmittaa, ettei maaleja saatu yhtään. Et, tota, niin, muuten ihan tuollainen tyydyttävä taistelu, ottaen huomioon vähän harmittaa tietysti muutama loukkaantuminen, kun on pienryhmä jo valmiiksi, mutta että tää on tätä. Hyvä turnaus ja tota niin, tästä vaan katsottava eteenpäin. Onko sinulla tietoa, kun mainitsit tuon loukkaantumisen tai otit ne esiin, niin Mikko Kailialan tilanteesta, onko siellä jotain vakavampaa lähtenyt ilmeisesti tutkimuksiin vai kuinka? Joo, siellä on jonkunlainen nilkkaralli kaiketi ollut. Että, tota niin. Ja tuossa aika monella muillakin tota jätä, mutta urhokkaasti taisteli pojat, että tota, niin, harmittaa, ettei saatu tota, kuparista rikkiä. Tota, niin, tuommoinen lähtötason mittarilla tiedetään, missä mennään ja mitä pitää kehittää. Näin, ja sen kehitystyöhän alkaa sitten välittömästi totta kai, ja projekti jatkuu. Kerro hieman vielä tähän loppuun, miten tämä projekti jatkuu Suomen osalta, mitä tässä on edessä, mitä valmennus tekee ja niin edelleen. Miten edetään kohti sitä kesää ja World Gamesia? No tietysti tämän pelin jälkeen tuossa pienet loppuverrat ja ruokailu ja siinä loppupuheet, mitä se tarkoittaa tuo harjoittelu tuonne toukokuun loppuun, jossa meillä on sitten ensimmäinen kesäleiri ja lähdetään vaan raasti tekemään töitä ja yksilöiden kautta katsoa, minkälainen se henkilökohtainen kehityskaari on ja sitä kautta kehitetään joukkuetta. Näin. Ei muuta kuin onnea jatkoille. Kiitoksia Petteri tästä rupeamasta ja tästä jatketaan eteenpäin kohti kesää ja World Gamesia. Kiitos.